Äitipossu ja isäpossu ovat siivonneet taloa. Tämä vanha laatikko löytyi siivotessa ullakolta. Arvaatteko, mitä siellä on? En osaa. Laatikossa on soittimia. Wow! Ne ovat kyllä tomuisia. Tätä viulua minä soitin pienenä tyttönä. Äiti, osaatko sinä soittaa sitä? En ole soittanut vuosikausiin. Soitan nyt, Johan äiti. Toivottavasti en ole unohtanut. Bravo! Saanko minäkin soittaa viulua? Oikea ote on tärkeä. Minä tiedän sen. Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä. Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Hoho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä. Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyrikin haluaa soittaa harmonikkaa. Oletko varma, Jyri? Harmonikka on vaikea soitin. Jyri, harmonikkaa on melkein yhtä vaikea soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isäpossu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äitipossu soittaa viulua. Isäpossu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Soittaa torvia. Isä ei osannut soittaa sitä. Eikä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Thank you.